Mistä tuommoista henkilökuntaa oikein revitää? Kuka saatana siellä piipittää? Perustetaan firma. Suomi nousu. Putkiremppaa. Osataanko me semmoista? Sehän on meidän ydinosaamisaluetta. Mä hei kuitannut aika paljon Vilmaa sun poissaolees. Mä halusin vaan vittuun täältä. Jos se erotetaan Kurkimäen yläasteelta, niin seuraava osoite on koulukoti ja helvetti. No saanko mennä edes omaan koppiini, my Führer? Sähän oot löytänyt itsestäsi kasvattaja. Missä sä tommoista oot oppinut? Köksän tunnilla. Lainsäädäntö ja verotus on rakennettu niin, että rikos on ainoa, mikä kannattaa. Oletko tsekannut luottotiedot? Nykyään on kaikki hämärämiehiä ja huijareita liikkeellä. Lopetetaan sitten tämä paskan jauhminen. Mä tiedän teidän hommista. Te olette kusessa. Tämä tuottaa helvettiin paljon paremmin kuin remonttibisnes. Rousku on menossa naimisiin, justiinsa. Oot menossa naimisiin. Whatever. Voisiko sitä haittaa ihmisille, että ymmärtää sille suurin piirtein ne sanat, joita käyttää? Onneksi sä osaat sivistyssanat. Ja sulla menee ihan helvetin hyvin.